Hei, olen Minja, sosiaaliohjaaja. Hei, olen Riikka, sosiaalityöntekijä. Me työskentelemme lastensuojelussa Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueella ja tässä videossa vastaamme kysymyksiin, joita ihmisillä on usein lastensuojelusta. Ei ole vaarallista pyytää apua, jos perheessä on ongelmia. Kun vanhemmat pyytävät apua ongelmiin, me näemme, että vanhemmat haluavat muuttaa tilanteen paremmaksi. Se on hyvä asia. Me autamme perhettä ratkaisemaan ongelmia. Ongelmat voivat muuttua isoiksi silloin, jos ne jatkuvat pitkän aikaa ja perhe ei saa niihin apua. Jos vanhemmat pyytävät apua ajoissa, ongelmat on yleensä helpompi ratkaista. Silloin lastensuojelua ei välttämättä tarvita ollenkaan. Lastensuojeluilmoitus tehdään siksi, että voimme auttaa lasta ja perhettä niin, että kaikilla on hyvä olla kotona. Lapsi ei voi suojella itseään samalla tavalla kuin aikuiset. Siksi yhteiskunta auttaa ja varmistaa, että lapsilla on kaikki hyvin. Lastensuojeluilmoituksen syy voi olla esimerkiksi joku näistä. Huoltaja ei jostain syystä pysty pitämään huolta lapsesta. Huoltajalla on mielenterveysongelmia tai ongelmia alkoholin tai huumeiden kanssa. Huoltaja lyö tai satuttaa lasta. Suomessa ei saa mistään syystä lyödä tai satuttaa lasta. Sillä tavalla ei saa Suomessa kasvattaa lasta. Se on rikos. Lastensuojeluilmoitus voidaan tehdä myös siksi, että lapsi itse tekee jotain, mikä on hänelle vaarallista. Esimerkiksi käyttää alkoholia tai huumeita, tekee rikoksia tai on paljon poissa koulusta. Kun lapsesta on tehty lastensuojeluilmoitus, selvitämme, tarvitseeko lapsi lastensuojelua. Keskustelemme lapsen ja perheen kanssa ja selvitämme, millaisissa olosuhteissa lapsi elää ja pystyvätkö lapsen huoltajat pitämään huolta lapsesta tarpeeksi hyvin. Kirjoitamme arvion perheen tilanteesta ja kerromme lapsen huoltajille, mitä tapahtuu seuraavaksi. Jos lapsi tarvitsee lastensuojelua, teemme suunnitelman siitä, miten lastensuojelu auttaa lasta ja perhettä. Tavoite on muuttaa tilanne kotona paremmaksi, jotta lapsi voi turvallisesti asua kotona. Ja jos lapsi on vaarassa kotona, voimme tehdä kiireellisen sijoituksen, eli viedä lapsen heti asumaan toiseen paikkaan. Kiireellinen sijoitus on väliaikainen ja se tehdään vain silloin, jos lapsi on vaarassa. Työskentelemme yhdessä perheen kanssa, jotta perheen ongelmiin löytyisi ratkaisu. Työskentelemme erilaisilla tavoilla. Lastensuojelu yrittää löytää jokaisen perheen tilanteeseen sopivan tavan ratkaista ongelmia. Tapaamme perhettä, työskentelemme yhdessä perheen kanssa ja autamme perhettä tekemään yhteistyötä muiden viranomaisten kanssa. Voimme järjestää perheelle esimerkiksi kotipalvelua. Kotipalvelu tarkoittaa, että joku tulee välillä auttamaan perhettä lastenhoidossa. Kysymme paljon kysymyksiä perheen asioista siksi, että haluamme ymmärtää perheen koko tilanteen mahdollisimman hyvin. Lapsen elämässä on monta osaa, jotka vaikuttavat hänen hyvinvointiinsa, esimerkiksi koti, koulu ja vapaa-aika. Tarvitsemme tietoa kaikista asioista, jotta pystymme parhaiten auttamaan lasta ja perhettä. Huostaanotto on aina viimeinen keino suojella lasta, jos lapsi itse tai lapsen vanhemmat tekevät asioita, joiden vuoksi lapsen turvallinen kasvu ja kehitys on vaarassa. Huostaanotto voidaan tehdä esimerkiksi silloin, jos perheessä on jatkuvaa perheväkivaltaa ja perhe ei ota vastaan tukea ja ei lopeta väkivaltaa. Yritämme aina ensin ratkaista ongelmia muilla tavoilla yhdessä perheen kanssa. Ei vaikuta. Perheen kieli tai kulttuurinen tausta ei vaikuta siihen, otetaanko lapsi huostaan vai ei. Me arvioimme sitä, onko lapsen turvallista asua kotona. Arvioimme kaikkia perheitä samalla tavalla. Lapsi voi muuttaa takaisin kotiin sitten, kun hän voi asua siellä turvallisesti. Lapsen voi olla turvallista muuttaa takaisin kotiin, jos lapsi ja perhe ovat valmiita tekemään yhteistyötä ja ratkaisemaan ongelmia. Ja perheen tilanne parantuu tarpeeksi paljon ja perheen tilanne on parempi tarpeeksi pitkän aikaa, jotta me näemme, että muutos on pysyvää. Suomessa huostaanotto ei ole lopullinen, vaan se on voimassa toistaiseksi. Lapsen huoltajuus pysyy huoltajalla, vaikka lapsi olisi huostaanotettuna. Meidän tavoitteemme on aina se, että lapsi muuttaa takaisin kotiin. Ole rohkeasti yhteydessä lastensuojeluun, jos lapsesi tai perheesi tarvitsee apua.